Muistan, että mä oon 4 vuotta ollut Mehiläisen asiakkaana. Ainakin 4 vuotta. Kaveri suositteli sitä, että minkälainen gynekologi on ollut. Innostuin ja kiinnostuin asiasta ja otin itse asiassa samaa gynekologiyhteyttä. Hän on hirvittävän niin kuin ihmisläheinen, hirvittävän ystävällinen. Sellainen, niin kuin näkyy sellainen ammattitaitoisuus, mutta samaan aikaan hän on hirvittävän niin kuin rauhallinen ja sellainen niin kuin luonteva, todella luontevaa se keskustelu. Ja siinä unohtaa jo se, että nyt alkaa jännittää. Se jännitys unohtuu melkeinpä heti, kun astuu ovesta sisään. Kun puhutaan niin kuin gynekologista, niin varmaan jokainen nainen tietää, että se ei ole mikään sellainen odotetun hetki vuodessa, mutta se on vähän sellainen välttämätön paha ja pakko. Mutta sen tavallaan sit sen käynnin yhteydessä kyllä ymmärsi, että jo ensimmäisen kerran turhaa tätä jännittää. Että se on niinku aivan niinku, se kannattaa jättää muille. Sanoisin kaikille nuorille ja ihan jokaiselle, joka miettii gynekologikäyntiä. Et silloin kun on niinku vastassa ammattitaitoinen henkilökunta ja hyvät hoitajat, hyvät lääkärit, niin turhaa ei kannata tosissaan jännittää. Ei kannata missään nimessä lykätä sitä käyntiä, että ilman muuta kannattaa mennä, koska se on myöskin sitä itsensä hoitamista ja omaa turvallisuuteen ja omaa terveyteen liittyviä asioita. Mehiläisen gynekologikäyntien jälkeen niin ei ole kyllä tullut sellaista alua, että jäisi kammo tai jotain mitään muutakaan niin kuin siihen liittyvää, vaan että on päinvastoin sellainen olo, että tämä oli helpotus. Kun tulee sellainen turvallisuuden tunne ja turvallinen olo siinä sen käynnin yhteydessä, suosittelen.